Moi, mä oon Lotta ja mä kuvaan tänään tallipostauksen. Nyt mä hain Pauliinan tosta tarhasta ja mä laitan sen tohon pesukarsinaan, kun mä laitan sen kuntoon estevalmennusta varten. Nyt me ollaan Pauliinan kanssa valmiita. Mulla ja Pauliinalla meni ihan hyvin, mutta tuossa lopussa sitten säikähti jotain ja pukitti, niin mä tipuin. Mulla alkaa kohta koulutunti ja mulla on paluu poniaikoihin, koska mä menen Lollipopille, mut mun ei tarvii laittaa sitä kumpaankaan suuntaan, jotenka nyt mä vähän lakasen tätä päätallin käytävää. Nyt mä sain lakastua. Ja mulla on siis tänään vielä 2 tuntia. Eli nyt tää koulutunti Lollipopilla. Ja sitten mulla on esterataharkat jollain. Nyt kello on 10:05 ja mä menen kattoon Miian lopputunnin. Mulla ja Lollipopilla ei mennyt kauhean putkeen, koska poneilla oli aika paljon pakkasenergiaa ja mä en ees pysy laskuissa montako kertaa mä olin kaulalla. Saatika sitten montako kertaa Elli oli kaulalla ja maassa. Eli siis Pia jatko Lollipopilla, joten mun ei tarvinnut olla tästä kumpaankaan suuntaan. Nyt mä menen jakamaan hepoille ruuat. Mä siis nyt sain laitettua hepoille ruuat ja Anni pyysi mua äsken, että mä voisin mennä käveleen maneesin Figaron kanssa, kun se vähän ontuu. Nyt me ollaan Figaron kanssa täällä maneesissa ja mä ollaan ihan just ratsastaan sillä, mutta nämä seuraavat klipit on kuvattu selästä käsin mun puhelimella, koska mä en saanut tänne kuvaajaa. Nyt mä tulin ratsastamasta ja mä laitoin Figarolle kylmäyspatjat. Mä menen ihan hetkeksi nyt kuvaamaan Pian tuntia ja sit mä menen kattoon, kyllä mä menen esterataharkoissa. Mä laitoin nyt Lollipopin pois, koska Pian piti lähteä. Mä kävin äsken kattoon, kel mä meen esterataharkoissa. Ja mä menen siis ekaa kertaa Danilla. Ja Dani on tän tallin uusin heppa. But I like to party, but I got nobody here on my
journey oli tosi kiva. Ja me päästiin tuossa lopussa hyppäämään sitten vähän korkeampaakin. Et me hypättiin sellainen rata, joka oli 60 metri. Ja se meni ihan superhyvin. Ja sitten tuossa lopussa me otettiin vielä jumppaa. Mut mä lopetan tämän videon tähän, kun mä lähden kotiin. Jotenka moikka!